No niin, morjesta taas. Tervetuloa uuden projektin pariin. Pakko oli kaivaa vanhat leikot esille. Ja tähän alkuun tehdä vähän semmoista pohjatyötä ja miettiä, minkähän mallisen aurauslevyyn tähän koneeseen tekisi. Eli tuohon pienen pyöräkuormaajan pitäisi saada talveksi jonkunlainen lumiaura. Minulla ei ole tällä hetkellä siihen kuin kauha, niin se ei ole oikein välttämättä se kaikkein paras. Me on vähän haaveillut, jos tekisi semmoisen nivelauran siihen, että sen saisi niin kuin säädetty sitten hydrauliikalla, että onko se kärkiaura vai V-aura vai tasainen aura jompaan kumpaan suuntaan. Ja vähän niin kuin mietin tuossa, että se voisi olla tähän omaan aurashommaan semmoinen kaikkein paras vaihtoehto. Ja siinähän jonkunlainen kellunta olisi hyvä olla ja semmoinen, mikä se on sitten, että se niinku seurailee myös sivusuunnassa vähän sitä maan pintaa. Niin katsottahan näistä leikosta ensin vähän semmoisia paria versioa sitä kellunnasta, että miten sen voisi niinku tehdä, niin saatte kommentoida sitten, että mikä teidän näkemys on. En ole ikinä auroja tehnyt, enkä edes oikeastaan käyttänyt, että mitä yleensä kotona lumia loi, niin se oli traktorissa linko tai sitten pyöräkuormaajan kauhalla, niin ei ole niin kuin kokemusta nyt oikein minkäänlaista tähän aiheeseen. Saatte nyt auttaa minua tässä. Tämä on tämä eka jakso nyt tämmöinen vähän niin kuin suunnittelujakso. Ja katsotaan sitten vähän siitä eteenpäin, että mihin suuntaan kannattaa suunnittelussa ja materiaalihankinnassa edetä. No niin, nyt on perusaura tässä niin kuin vähän valmiina. Eli kaikkihan varmasti tietää, miten tämä nivelaura toimii, mutta demonstroijan nyt tässä vielä. Eli tämä nyt on niin kuin vähän niin kuin V-aura. Tai sitten saadaan niin kuin suoraksi auraksi, noin, tai sitten kärkiauraksi. Tämä niin kuin noin pari metriä olisi tarkoitus tehdä tämä niin kuin hyötyleveys tässä, eli vähän reilu metrin pituiset nuo puolet. Ja täällä sitten tietysti kulutus terästä tai semmoista hammasrautaterästä tänne alle. Nyt tulee karhea pinta ja muoto nyt on vielä vähän auki, että pitää katsoa, saisiko jostakin semmoista hyvän muotoista levyä vai mennäänkö jolla parilla taitoksella, vähän nyt riippuu. Ja tätä on vähän niin kuin miettinyt, että kun niissä ammattiaurassahan on täällä tämä jousi. Että jos ajat kanttereessa, niin se laukaisee tuon alaterään pois. Jollakin tämmöisellä vastaavalla jousisysteemillä hän on niitä tehnyt. Mutta sitä mietin, että onko tämä niinku oikeasti tarpeellinen tämmöisessä hittaassa koneessa niinku omalla pihalla, missä ei ole katukiveyksiä eikä muuta. Tämä on aika monimutkainen tämä lähteä kuitenkin tekemään pelkästään tämä nivel tänne. Vai riittäisikö se, että siinä olisi se kellunta? Mut hahmotellaan niitä vähän tuosta pari versioa vielä. No niin, ensimmäinen versio tästä kellunnasta on nyt tässä tehty. Eli tämä perinteinen, tai en tiedä perinteinen, mutta eli voidaan aura laskea maahan ja sitten pikkusen vielä alemmas ja sitten siinä on tuo liikerata tuossa. Tässä nyt vähän niin kuin mitä mietin, en tiedä onko se ongelma, mutta mitä nyt vähän niin kuin pitäisi ottaa huomioon, niin että mihin tähän sijoittanut sylinterit, että jos ne on täällä kiinni niin kuin täällä beississä, täällä kiinnikelevyn puolella, niin näettehän pitää kansa elää sitten samalla tavalla, niin ainakin näiden päät pitää olla aika hyvin nivelletty. En tiedä riittääkö tuo perus
nivellaakeri niin kuin siinä, että tuleeko rajat vastaan. Ja sitten toinen, niin näiden pituushan on sitten eri niin kuin näiden versus sylintereiden, ja se sylintereiden pituuskin muuttuu. Niin sitten jos tulee möykkö, niin se tämä pikkusen ellää tämä aura siinä montun aikana. Ei tietysti puhuta isosta määristä, mutta kuitenkin. Toinen vaihtoehto tietysti olisi laittaa ne tänne vähän niin kuin ne vinottain, että se tulisi tähän runkoon se ennen näitä liikkuvia osia se sylinteri niin kuin tyyliin. Että jos on täällä, niin tässä on tosi pienet no momenttivarret verrattuna, että se olisi niin kuin jossakin täällä tietysti sylintereiden koko asian vaikuttaa, onko se miten, minkälainen ongelma vai ei. Tässä olisi sinällään kyllä niin kuin kellunta olisi varmasti tehokas tässä versiossa ja laaja. Et siinä olisi kyllä niin kuin varmasti kymmeniä senttejä äkkiä tuossa. Tässä tietysti on sitten, että ylös-alas suunnassa kelluu kyllä. Tämä etulevy pitää olla oikeassa asennossa. Se pitää olla sitten aina niin kuin samassa asennossa, koska se muuttaa auran kulmaa, tämä tyyli. Et siinä on semmoinen piettävä sitten kyllä mielessä. Niin kuin sivukallistusta ei hirveästi ole siinä versiossa, että sitten pitäisi olla jossain vielä toisinpäin nivel. Toisinpäin vielä nivel sitten, että ottaa niin kuin näin pääsen. No niin, kakkosversio kellunnasta. Eli siellä olisi semmoinen niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen liukupinta, missä se pääsee se koko runko niin kuin nousemaan ylös alas. Tämä voisi periaatteessa antaa myös sivuuttaen pelivarreille, jos se muotto olisi oikein. Oikein, niin se voisi pikkusen niin kuin myöttäillä maata sille niin kuin ihan ok. Tässä on se etu, että tässä saisi niin kuin tähän, mikä liikkuu tässä, tämä beissi, runko täällä, niin tähän saisi ne kääntösylinterit kiinni. Ne pysyisi niin kuin aina samassa vaakatasossa periaatteessa tämä koko paketti. Et sitten vaan tuossa työkynnikkeessä pääsisi elämään tämä ylös alas. Tässäkin tietysti on sitten se sama ongelma, että tämä pitää olla aina oikein asennossa, muuten se varsinkin tämmöisellä kärkiauralla niin lähtee helposti kyntämään sitten joku reuna, jos se ei ole ihan täysin. Tietysti tuo vähän voisi kompensoida sitä, tuo liikerata. Ja kolmas versio on sitten tämmöinen, että siinä olisi tuo alarunko tavallaan niin kuin saranoitu tuohon kiinnikkeeseen ja se pääsisi tuosta niin kuin elämään tässä sitten. Ja tuo ketju on siinä, että se sitten tavallaan ylös nostessa kumminkin jossakin kohdassa vastaan. Tähänkin olisi periaatteessa niin kuin tämä runko niin kuin yhtenäinen, niin tänne saisi laitettua ne sylinterit kiinni aika hyvin. Nyt ei ole niin kuin tämän kulmalla ei ole väliä, mutta korkeudella on. Eli jos on liian korkealla, niin se kippaa auraa. Ja taas liian matalalla, niin sitten se nostaa. Et siinä pitäisi koko ajan kuitenkin tämän korkeus olla aika hyvä tuohon tienpintaan nähden. Et sitten kun tulee niin kuin monttuja tiessä, niin se tämä korkeus tuohon tienpintaan vähän ellää, niin tuo aura sitten vähän niin kuin vippaa. Et jos se on suora aura, niin tässähän nyt ei sinällään hirveätä ongelmaa olisi. Mutta sitten niin kuin vaikka tälle V-aurana, niin sitten se rupeaa vähän niin kuin jo haukkaamaan ja nousi se keskiosa ilma, että pitäisi tässä sitten tämän korkeutta kuitenkin saa piettyä aika hyvin. Et noissa muissahan se oli enemmänkin tämän kulma, eikä aisojen korkeus, että tässä se on vähän niin kuin eri päin. Joo, tuommoiset kolme versiota tuli mieleen kellunnasta itselle. En ole tosiaan niin kuin
minkälaista tämmöistä niinku käyttänyt. Ei ole käyttökokemusta. Lähinnä nämä ideat on, niinku, mitä nyt on kuvista nähnyt, olevan. Ja enkä muista, niinku, että onko just jotta tiettyä ollut tuossa nimenomaan kärkiaarassa vai onko sillä niinku välillä, että onko se vaikka tämmöinen niinku yhteen niinku suora aura, missä on vain kääntö, että mikä näistä olisi tämmöiselle auratyypille paras vaihtoehto. Tämä nyt ei oikeastaan hirveästi houkuttele tämä ketjuversio, koska jotenkin tuntuisi, että tämän aisojen korkeuden säätö olisi hankalempi hallita tai pitää vakiona versus tämä kipin kulma. Tämä olisi kyllä niin kuin varmasti, veikkasin, että semmoisen niin kuin tienpinnan seuranta on kaikista paras, että siinä se pääsisi aika vapaasti, mutta tässä sitten tämä auran kierto on vähän hankala tehdä. Se ei niin kuin, siinä pitäisi olla tässä melkein sitten vielä lisäksi nivel, tai nämä pitäisi olla jotta monimutkaisempia niveliä, että ei pelkällä tapilla onnistu, että se pääsisi kiertämään sitten tuosta keskipisteen ympäri. Et sinällään tämä versio, missä se niinku olisi tuossa, niinku, että siinä olisi raudat tehty tavallaan muottoon ja se siellä välissä pääsisi nousemaan ylös ja sitten myös niin kuin vähän kiertymään, että ne olisi muotteltu ne raavat sille, että se pääsisi jonkun asteen verran niin kuin kääntymään näin. Mutta tämä, siinä on tietysti vähän miettiminen, että miten se jonkun verran menisi rauttaa siihen, että sen saa tehtyä semmoisen niin kuin nätin kolon, missä se on. Ja sitten siinä on tietysti metalli vasten hankkautumassa, että se nyt ei tietysti ihanne ole, mutta ja tässä mikä vähän aiheuttaa ehkä ongelmia, niin se sylintereiden sijoitus. Että joko ne pitäisi ne sylinterit liikkua tässä, jos ne on täällä peississä kiinni toinen pään. Sylintereiden kiinnitys pitäisi olla aika eläväinen, että se toimisi vähän niin kuin kahteen suuntaan, että se antaa korkeussuunnassa sekä myös sivusuunnassa silloin, kun haluttaa muuttaa näitä lapojen kulumia. Toinen vaihtoehto tietysti oli se, että ne olisi vähän niin kuin täällä aurojen suuntaisesti, mutta silloin selvästi pienempi työntövoima on sillä sylinterillä. Jonkunlainen varoventtili siihen pitää joka tapauksessa niihin laittaa, niin että jos meinaa tarttua johonkin kiinni tuo lapa, niin että se sylinteri pääsee perääntymään ja ei paikat hajoa. Mutta nyt tässä alussa nyt mietin vähän tätä niin kuin ihan perusrakenteen lähtökohtaa, millä tätä lähtisi viemään eteenpäin. Mulla on yhdet sylinterit tähän ehkä on olemassa, tuplasylinterit. Se on muistaakseni 70 männällä ja 40 männän varrella. Että ne vois tähän niin kuin ajatella, niissä kyllä voimaa on, että mutta mitään muutahan tällä hetkellä ei vielä ole olemassa. Että pitää ruveta vähän materiaaleja tässä ehtimään. Vilan kiinnikkeitä on olemassa parin työkonnassa, ne on, mutta kaikki muu on vielä vähän niin kuin auki. Mutta jos voisitte kommentoida nyt, joilla on kokemusta ja näkemystä tähän hommaan, että olisiko joku näistä kolmesta niin kuin selvästi parempi käytön mielestä? Tai onko vielä joku erilainen versio, mihin kannattaisi tutustua? Tässähän on meillä nyt kuormaajan aisossa kyllä kellunta tuossa kuormaajan lohkossa. Mutta tämä on aika painava jo tämä itse aisasto tuossa vehkessä. Niin siihen jos vielä auran laittaa ja sen paino, niin minusta tuntuu, että se on vähän turhankin niin kuin raskas jo sitten
ettei lähde haukkaamaan niin kuin liian helposti. Ja tänne jonkunlaiset kuitenkin säätöjalat tehdä tänne auran reunoihin, millä saa sitten nostettu, että se ei ihan niin kuin kynnä maata myöten, mutta mieluummin tekisin tähän niin kuin oman kellunnan tähän auran runkoon. Ja tästä kanssa, jos on näkemyksiä, että onko tämä miten tähdellinen tämä alaterän jousitus, kun on kuitenkin mönkiä aurakin on jousitettu melkein kauttaalta, mutta se koko aura vähän niin kuin joustaa. Tai onko se niin kuin miten tärkeä tämmöisessä hiekkatien piha-aurauksessa? Se on monimutkaista auran rakennetta aika paljon, jos siihen pitää semmoinen vielä miettiä. Mutta joo, tää oli nyt tämmöinen alustava auraprojektin pohdinta-osio, missä kysyn teitä nyt vähän niin kuin mielipiteitä, että johdatatte minua vähän niin kuin oikeaan suuntaan. Itse en vielä ihan tiedä, mutta vähän tämän kannalla ehkä itse olisin. Mutta joo, pistää kommentti alle, niin katsotaan, mihinkä suuntaan tässä edetti. Hyvä, ja kun moro.